Häme, roinen armaiset aallot ja suuren seikkailun aurinkoinen 9. päivä. Ukon ja louhen sisäinen peli on ensimmäisen viikon jälkeen pyörähtänyt kunnolla käyntiin. Eli tänään oli porukka 5 tuntia yhteensä ongella, eilen oli 4 tuntia, eikä kukaan ole saanut mitään. No. Ei edes nykässy. Ei edes nykässy. Itsestäänselvyys ollut toi päällikkö, että en mä usko, että se nyt mikään kauhean kysytty rooli on. Siinä on aika paljon täytyy tietää ja taitaa. Joo, päällikkö poikoituu mun ihan niin kuin pelastukseksi itse asiassa. Pekka kierros oli hyvä. Toinen kierros oli vähän semmoinen niin kuin enemmän, mitä se nyt sanoo, että valtaa jaettiin. Nyt tämä kolmas kierros tulee jälleen olemaan sellainen, että valtaa jaeta niin paljon. Mun mielestä Ahti on erinomainen päällikkö. Mä äänestin ensimmäisellä kerralla Päiviä, koska mun mielestä Päivi on erittäin maanläheinen ja käytännöllinen ihminen, jossa on selvästi niin kuin tällaisen kilpailun päällikköaineista. Ja minkä takia äänestin nyt Ahtia, kuten aikaisempana kertona, niin johtui ihan siitä samasta syystä, että me ollaan tosiaan käyty 4 kilpailua läpi, joista ollaan ainoastaan hävitty 1. Punainenkaan joukkue mitään. Sussua taisi nyt kerran nypätä. Sussu oli sillain, että se seisoi laiturilla, tällainen näin. Vapa tonne selälle päin ja selkä selälle päin jutteli siinä. Ja sitten huomautettiin silleen, että nyt nyppäsee, niin no eihän sieltä mitään. Se oli niin kuin pelin etenemisestä, että me mennään sillä niin kuin vaihe kerrallaan, että ei oikeastaan kukaan pääpottia vie, niin kuin tavoittelee, että tässä niin kuin edetään. Me ollaan niin kuin joukkueena niin yhtä, kuten tuossa äsken sanoin, niin meillä ei ole mitään liittoutumia. Mä oon tällä hetkellä siihen tulokseen tullut, että kyllä mä pysyn ainakin tässä kisassa Ahtion päällikkö. Kyllä, mä uskon, että seikkailu se pysyy tällaisella iloisella mielellä ja nöyrällä asenteella. Ja ei soita mitään ihmeempää suutansa ja kaikkien kanssa väleissä. Ja kuka on päällikkönä, niin ei siinä mulla ole mitenkään merkitystä. Että kyllä mä oon valmis tekemään kaikkeni, että katsojatkin huomaa, että hei, että mä haluan olla todella täällä. Mä haluan loppuun asti. Aluksi me oltiin tekemässä golfmailaa ja sandwichia, mutta sitten todettiin, että täällä saattaisi olla vähän enemmänkin käyttöä tuohon ruoanlaittoon. Sitten me lähdettiin perustamaan tämmöinen suuri seikkailu, kokkivälineistösarja. Sen jälkeen tuli tämmöinen, tämä on niin sanottu pitkä lasta, tämä on niin sanottu lyhyt lasta. Riippuen vähän tulen voimakkuudesta, niin riippuu se, että kumpi käytetään. Jos on vähän hiljaisempaa tulta, niin voidaan käyttää lyhyttä lastaa. Jos on vähän niin kuin isompaa tulta, niin sitten voidaan koukkia vähän kauan. Tässä on patakoukku ja nyt seuraavaksi on tilattu sitten tältä veistämöltä, niin on tilattu voiveitsi. Mun mielestä nyt on aika lailla sellaisia ratkaisuja tullut ihan sanotaan tässä 7-8 päivän aikana jo. Huomaa selvästi sellaisia psyykkisiä hyytymisiä ihmisissä. Ja me otettiin se asiakäsittely Minnan ja Päivin kanssa, että ne ottaa siis mut mukaan enemmän näihin juttuihin. Ja nyt me ollaan sitten oltu ihan 300 tänään ja tosi hyvin ne on ottanut mukaan ja nyt on, niin kuin asiat on ihan kunnossa. Että maailman parhaat löydöt. Tuolla noin. Savusauna. Ehdoton ykkönen. Oho. Tähän asti ne, jotka on halunnut päälliköksi, niin on ollut miehiä kaikki. Ja me ollaan sitä äänestetty ne päällikköiksi, jotka on ollut halukkaita siihen hommaan. Niillä on vähän isompi tuo ego, niin antaa niitä vähän pröystäillä. Me pystytään tekemään tämä vähän vähemmälläkin pröystäilyllä tämä homma. Me rynnätään sitten lopussa, niin antaa niiden nyt vähän isännöjä tässä, niin vähän saa niiden itse tuntua. Haluaisiko meistä olla joku päällikkö? Vielä tässä vaiheessa haluaa olla kukaan. Me nyt vielä tässä vähän venaillaan ja katsotaan, että miltä tämä homma rupeaa näyttämään. Mutta kyllä meistä varmaan kuka tahansa voisi olla hyvä päällikkö. Joo, ei, siitä ole, ei se ole siitä kiinni, etteikö me voitaisiin olla. Niin. Etteikö me oltaisiin kykeneviä siihen. Me oltaisiin oikeastaan varmaan aika hyviä päälliköitä. Me voitaisiin olla aika hyviä päälliköitä jo. No Kariin verrattuna päällikkönä, niin ainakin pienempi kokonen. Ja sitten mä oon ihan aina oma itteni, ettei ole mitään tarvii kierroilla. Tai silleen,
Ei tarvi vetää mitään showbisnestä. Kun mä vaan oon tämmönen. Ei voi mitään. Minun verrattuna sinkkonen päällikkönä ei ole mun mielestä sen kummempi kuin minäkään. Ainoa ero meillä on se, että sinkkunen on pikkusen suurempi suustaan. Mutta nämä periaatepäätökset, mitä aikanaan on tehty silloin mun päällikköiden aikana, ne pätee yhä. Ne ei ole muuttunut yhtään mihinkään, mutta mistä ei vaan puhuta. Sinkkunen on semmoinen jämäkämpi. Että jollakin lailla on niinku semmoinen, seisoo tukevasti omilla jaloilla ja on semmoinen niinku, hoitaa meitä vahvasti, mutta hellästi eteenpäin. Et Kari ei ehkä välttämättä johtanut samalla, että se oli enemmän niinku keulakuva mun mielestä. Sinkkunenhan toi meille ekana iltana, kun tultiin käräjiltä, niin oltiin niin poikki, me oltiin yhden aikaan vasta tulla viikingiteltassa, niin se sanoi, että menkähän murut nukkumaan, niin mä kiitän täällä hernekeitoja. Sinne se kiikutti sinne telttaan. Me oltiin jo makuupussissa siellä näin, niin se kiikutti sitten hernekeitot meille sinne telttaan. Kyllä se meistä huolen pitää. Kyllä mä luulen, että toi suussu pitää mut täällä kisassa mukana ja pöllänne. Kai me pärjätään. Ja pitää voittaa noin siniset. Voisi sanoa, että peli alkaa ihan oikeasti tiivistyä nyt jo. Selkeitä suhteita on jo luotu tulevaisuutta varten. Ja määrättyjä ihmisiä parjataan ja toisia taas ei. Ja toivottavasti ihmisten seurassa pysytään huomattavasti kauemmin. Ja haetutaan, tai siis hakeudutaan toisten ihmisten seuraan. Tämä on alkanut nyt. Ei me nyt vielä tässä vaiheessa lähdetä liittoon tuollekaan. Pelataan nyt tätä joukkuepeliä. Väkeä tippuu niin kuin sakkipelissäkin. Että se on sitten, kopsahtaa kohdalle. Niin. No sanotaan, että jos on joku 5 kisaajaa mukana, niin sitten jo kannattaa ruveta olemaan jo hyvä pata. Ainakin enemmistön kanssa. Että bolsevikkien kanssa siis. Ukko ja Louhi. Taalerikilpailussa voittaneilla joukkueilla on etuosto-oikeus näihin kärryihin. Talonpojan turnajaisissa testataan peitsen käsittelytaitoja 2 eri lajissa. Molemmissa lajeissa on naisten ja miesten sarjat. Ensimmäisessä lajissa kilpailija etenee puuhevosella rataa pitkin. Voittaja on se, kumpi saa peitsellä kerättyä enemmän renkaita peitseen. Vastajoukkojen häiritessä suoritusta tomaateen. Voittajalle on luvassa 2 taaleria. Toisessa lajissa kilpailijat asettuvat peitsen päihin. Se kilpailija, joka saa nopeimmin häkkipallon uppoamaan oman joukkueensa maalitynnyriin, on voittaja. Palkinnoksi kilpailija saa 2 taaleria. Jos kumpikaan ei onnistu upottamaan rautapalloa aikarajan sisällä, ei taalerivoittoa jaeta. Talonpojan turnajaiset alkaa nyt. Oletteko valmiita? Kyllä. NYT nyt! Mervi keihästi 3 rengasta. Ja Mervin vastapelurina toimii ukkojoukkojen Päivi. Hyvä, kisa alkaa nyt! En saanut ensimmäisenä. Toinen pari uunista ulos, Louhi-joukkueen Kari. Kisa alkaa nyt! Lähellä, monta oli niin lähellä. Karille 1 rengas, seuraavana ratsastaa ukkojoukkueen Eki. Työntö alkaa nyt! Tasapeli, Ekille ja Karille molemmille 1 taaleri. Toinen naisten pari, Jaana ja Minna. Työntö lähtee nyt! Hevonen lähtee nyt!
Minnalle 2 rengasta, Minnalle 2 taaleria plus Mian testamenttaama 1, yhteensä 3. Viimeinen miespari, Sinkkonen ja Jonne. Hevonen, laukkaa, nyt! Työntö lähtee nyt! Monta sä sai? 2! Jonne sai vain yhden renkaan, eli tämän pari voitto meni Sinkkoselle. 2 taaleria ja lajin vaihto. Toisessa lajissa vastapari asettuu erikoisvalmisteisen peitsenpäihin. Se kilpailija, joka ehtii nopeimmin asettamaan pallon oman joukkueensa maalitynnyriin, on voittaja. Voittaja saa 2 taaleria. Ensimmäinen naispari on Minna ja Hanna. Oletteko valmiit? Kilpailu alkaa nyt. Seuraavassa parissa Jaakko Jaska Mölsä haastaa Kari Kopo Koskelan. Veto voi alkaa. Nyt! Ai voi, että koppa vaan vähän paukkuu. Niin vitsi hymyillä, Mölsä murtuu. Kata tuu. Nuset, nuset! Katoista, jaksaa paikkaa. Mun pyötyy! Siitä on kyse, eikä mitään hengitään. Siivää! Siivää! Voittaa! Aina ei koko ratkaise. Jaska Mölsälle 2 taaleria. Hieno voitto. Ja tyttöjen pari, Sussu ja Roosa. Oletteko valmiit? Joo. Joo. Veto lähtee nyt. Tämä jännittävä naisten kamppailu voitti äkki iskulla. Roosa, hänelle 2 taaleria. Ja ennen viimeistä miesten paria taalerikilpailun taalerit on nyt tasan 7-7. Eli pyydän kehiin Pölläsen ja päällikkö Ahdin. Undertaker. Oletko valmiit? Veto alkaa nyt! Nyt! Etuosto-oikeuden torikärryihin voitti tänään joukkue Louhi. Taalerit menivät 9-7. Saa tuulettaa.
järjestetään taalerien jako. 2 taaleria. Merville. Hyvä, Mervi. Kiitos. Tasapeli 1 taaleri Karille ja Ekille. Kiitos. Kiitos. 2 taaleria Minnalle. Kiitän. Minna. Ja 2 taaleria Sinkkoselle. Mies, tällä se taali. Toinen laji. 2 taaleria Hannalle. Hyvä, Hanna. Hyvä, Hanna. 2 taaleria Mölsälle. Hyvä, Mölsä. 2 taaleria Roosalle. Hyvä! Ja 2 taaleria Pölläselle. Bolla! Ja ei kuostuksille. Niinku nyt pokeria. Pokeria pelaa. No kiitos. Ajattelin ostaa tuolta ensinnäkin nää kärryt ja sitten ne naiset niinku semmoiseksi pitoväeksi tänne linnaan. Ja mä olen silleen evätty palvikinkku ja sitten tota niin. Sitten voisi ottaa joko makkara makkaraa, jos tai makkarat nakkeja, on niin. Kunnossa, niin makkaraa. Joo. Sinkunen no niin, tuo tori ne äkkiä näkyy ne makkarat joo. Menee pilalle. Niin. Saadaan ne kylmää sieltä. Heippa. Wow. Yes. Päivää sinne. Päivää. Miten sä luulet myydä tänään? Kyllä, se olen minä. Mitkä hinnat ei täällä viimein? Kuule, tänään on kiinteät hinnat. Siis kiinteät? Kiinteät hinnat. No sitten ei auta, kun... Täällä ei tänään ei tingitä. Ei tingitä. Tää. 2 maalaisleipää. Ai. 2 taaleria. Mm. Joo. Ja sitten se palvikinkku vai mikä sieltä se on? Tää on. Joo, se. 3. Aha. Mm. Joo. Ai. Mä otan 2 viinileilikosta ihan kyllä. 2 viinileilikosta. Uh-huh. Tää palkita toi joukkoja. Nää on omista rahoista sitten. Mm-hmm. Tässä on Ahti mun taale. Okidoki. Sille 1 taaleri. Mä haluan antaa omat taalerini 2. Kiitoksia. Annan sulle kukkaron sekä mun testamentatun taalerin. Wow. Ole hyvä. Tässä. Nyt on jo hienosti. Seviä olisi. Ja... No. Maltatko sä luopua näistä noin hienokin sajää? Maltan, totta kai. Pullapitko voisi olla semmonen kanssa aika kiva. Tekis mieli vähän jotain makeeta. Siinä on vielä pari joukkueen kanssa. Oikein hyvä. Maalaisleipää tietysti, mitä koko joukkue toivoo ja pullapitkoa. Hän pullapoika. Ei muuta kuin tinkaamaan nyt. Nimenomaan. Enkä aio. Mitä Mölsä onkaan höpöttänyt. Maksaa enempää omenoista, 2 omenoista kuin korkeintaan 10 taaleria. Mä itse henkilökohtaisesti juo kahvia, että toivon, että jos Ahti ostaa kahvia, niin se on enemmänkin tämmönen niin kuin kaupan päällinen. Ja siellä kioskissa ei ole mitään muuta ostettavaa enää. Mutta. Otetaan sitten vielä 1 noita maalaisleipiä, niin sitten jää 2. Mm-hmm. Eli otetaan se koko pussi. Kolmas koko pussi. Mm-hmm. Reppu on mulla. Te luotatte minuun. Mä tuon sieltä jotain sopivaa. Miedä kyllä seuraamaan sua, että se viini. Mä täytyy potkaista vaan tuon Sinkkonen mäkeen sieltä. Se on jo tyhjentämässä. Sillä on varmaan jotkut omat kärrytkin, kun se lähtee. Tämä mä voisin jättää tänne, koska tällä nämä hinnat tuntuu muuttuvan täällä koko ajan. No niin, ei muuta kuin päivää. Päivää, Ahti. Päivää, Karolina. Mitä sais tänään olla? Kuule, mä ostan kaikkia. Tänään ei tingitä. Mitä? Näpit irti. Tänään ei tingitä. No miksi ei tingitä? Siksi, koska minä olen myyjä. Mitä sais olla? Pane kaupan kiinni, jos ei tuu sitä tilasta sieltä. Maalaisleipää. Mitä tuo maalaisleipä maksaa? Mitä noin leipä palaa pussimaan? Sitä ei ole tänään myynnissä, ainoastaan ruisleipää ja maalaisleipää. Taaleri per leipä. Ei ole koko päivän aikaa tässä seisoskella. Mitä semmonen makkara? Makkara maksaa 3 taaleria. Mitäs pullapitku maksaa? Pullapitkun saat siihen vielä. Mitä on kahvia siihen samaan? Et. Miksi sen saa? Siis kun minä päätän. Hei, Sinkkonen tulee, tulkaas kaikki ulos. Se on kun shoppailee, sillä ainakin leipää ja viiniä. No. Siellä oli Karoliina ja kiinteät hinnat tänään. 3 leipää ostin ne pois. Sä sait ainakin lihaa. Ja sitten sit mä, tässä on 2 vekaa aarekammio. Vetäsin pienet pohjat tossa kun tuli. Niin näköjään, kun ei siellä ole hirveesi on jäljellä. No niin, viekäs ihmiset sinne sisään. No niin. 3, 4, 6, 7. Sä et ole lähimailakaan seuraava kerran, kun mä tulen ostoksiin. Näkemiin. Eikö kaikki kupit tänne? Tää on tasa-arvo. Siinä on se päällikellisi. Se on se vastuu ja kaikki. Noniin, huomiselle. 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 Huomenna samanlainen voitto viedään vielä. Ei oo muuta niinku vaihtoehtoa. Näin.
Tästä se putki alkaa sitten. Se jatkuu jo. Eikö se jatkuu? Se alkoi jo viime viikolla. Niin. Sitten leipääkin saatiin, leipää ja viiniä. Joo, ja jätin muuten Ahdin joukkueelle ihan säälistä yhden maalaisleivän sinne. Ne osti viimeksi pirut kaikki pois sen. Mä tein nyt semmoisen liikkeen, että mä tuhlasin 7 taalenia. Joo. Täällä on yksi, jonka mä luovutan heti meidän. Taaleri pitää eli sinne jonnekin laatikkoon. Kahvi ei kannattanut ostaa missään tapauksessa, oli ja pallista, ei kannata heitä. Eli yhden maalaisleipä. Et saatuko yksi maalaisleipä? Sit mä menin vielä kyllä ja mä otin yhden. Hienoa vaan. Otin yhden leivä kuitenkin. Eli täällä on appelsiine ja 3 kappaletta 7 päädynää. Hyvä. Joo. Et mä ajattelin, että mä otan hedelmiä. Mitä muut, siellä oli nakkeja ja tommosia, mistä mä esimerkiksi ruvennut tuhlaan. Huomenna on iso kisa, niin me saadaan sopivasti hedelmiä evääksi aamulla. Et on kuitenkin aikainen herätys, ei kerkiä puuroja keittelee, niin noi on ihan hyviä. Hedelmät ja leivät, niin me saadaan kupu täyteen ennen kisaa. Huomenna Ukko ja Louhi kohtaavat suuressa kilpailussa. Sisäinen palo ja yhdessä esteistä selviytyminen ovat avaimia voittoon. Hävinnyt joukkue joutuu torstaina tiukan paikan eteen. Jo kolmas kilpailija joutuu jättämään seikkailun linnakäräjillä. Häme hiljenee, mutta vain huomiseen. Alo alkoi huononeen toissapäivänä. Mä oon ollut mahaa sekaa sitten. Täällä on ollut muillakin kyllä, että maha on niinku löysänä. Ja sitten mulla on tullut niinku vatsalaukku kipeäksi, että polttaa vatsalaukkua. Ja sitten on kuumeilua ja on niinku semmoinen tosi voimaton ja huono olo ja eilen oli verensokeri tosi epätavallisen korkealla ja tänään on sitten niin kuin alarajan alhaalla. Että se jatkuva pelkkä oireen hoitaminen ei tietysti niin kuin tiedä pitkälle. Otetaanko tätä lääkärin korjaa? Joo. Se maha on...